oikeastaan siis uravalinta tapahtui jo varmaan 6-vuotiaana. Et silloin mulla oli yksi sukulainen kampaaja ja hän oli aina hyvin huoliteltu ja upean näköinen ja semmoinen, mikä pientä tyttöä kovasti kiehto. Näin varhaisessa vaiheessa se sitten kävi selville, että kampaaja minusta tulee. Meillä on tämmöinen parturikampaamoketju. Meillä on myöskin kaunoshoitolla aika monessa liikkeessä ja uusia trendejä tulee jatkuvasti monta kertaa vuodessa, eli on todella tärkeää kouluttautua. Me ollaan tosi paljon oltu aina mukana kaiken näköisessä muussakin kuin pelkästään tässä liiketyössä. Eli tehdään tosi paljon näytöksiä, kuvauksia, TV-mainoksia. Ja tämä on ollut aina semmoinen kiva lisä ja laajentaa sitä työn kuvaa tosi paljon, että päästään tekemään erilaisia juttuja. Se on todella mielenkiintoista. Meillä on 13 liikettä tässä Kehä Kolmosen sisäpuolella justiin. Ihan vähän aikaa sitten avattiin Kalasataman kauppakeskus Redi. Sitten ensi vuonna avataan tuonne Triplaan. Ja sitten meillä on yksi liike Lahdessa, joka aukesi 3 vuotta sitten. Ja se on meillä vähän tämmöinen niin kuin projektiluontoinen kokeilu, että miten muissa kaupungeissa pärjättäisiin. Tulevaisuudessa niin kyllä meillä on niin kuin ihan täysi työ täällä. Myöskin parturikampaamoalalla niin pysyy tässä digitalisaatiossa mukana, että olla tarpeeksi sosiaalisessa mediassa esillä ja niin sanotusti pärjää tässä kovassa kilpailussa siellä. Ja sitten myöskin alalle on tullut paljon tietotekniikkaa siinä suhteessa, että tämän vuoden alussa me oltiin ensimmäinen ketju Pohjoismaissa, johon tuli tämmöinen hius-appi niin sanotusti, eli asiakaspalveluun. Ihan kaikille väripermanenttiasiakkaille tehdään tämmöinen hiusanalyysi, joka sitten kertoo oikeat hoitotuotteet kotona. Ja se on ollut kyllä meille hyvin vahva kilpailuvaltti tällä hetkellä, että asiakkaat on tykännyt siitä tosi paljon. Yrityksemme perustaja äitini Sirpa Mansner on joskus sanonut, että etsi koko ajan uutta, mutta mieti tarkkaan, kun lähdet muuttamaan toimivaa.